Turmio Hutilot tässä, terve. Sä katot Kaos TV:tä, koska sinulla on kuukautiset. Kuka sä oot? MC Raakapi, terve. Ja Spektakkeli. Ja ilmeisesti me puhutaan jonkinnäköisen kyrven jatkeeseen. En ole ikinä näin pitkää mikrofonia nähnyt. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katselijoille. Me ollaan täällä Seinäjoen rytmikorjaamolla tänään. Meillä on täällä Spektakkeli MC Raakapee vieraana Turmion kätilöistä. Morjesta, kuinka teillä on syksy kokonaisuudessaan tähän mennessä mennyt? No vittu, eikö siinä? Sehän mennään ihan normipainolla. Ei siinä ole yleensä mitään se ihmeellisiä kommerivenkkejä. Kauheita danssijytkytystä ja töitten tekkoa sitten siinä kylässä, että ei paljon vapaa hetkiä pääse viettämään. Tuuli tuo, tuuli vie, vanhan muiston. En tunne koko naista, mutta lumitoilta olen välttynyt tämän syksyn kaikki keikat, aina kun onnit tulee lunta ja sitten kotona on sulamaa. No tosiaan teillä on meneillänsä tämä kiertue Painin kanssa ja lähestulkoon jokainen keikka on loppuun myyty. Tämä taitaa olla ainut tänään, jota ei ole myyty loppuun, niin kuinka kokonaisuudessaan tuo rundi on mennyt? No näitä seinejä on köyhiä ihmisiä lukuun ottamatta, niin kuin sanoit just, että ihan hyvin, että pyritään aina myymään loppuun. Miehet on aika vähissä pikkuhiljaa. Niin, typerähän saisi jättää lippuja roikkumaan sille, että kyllä ne kannattaa loppuun yleensä myyvä, että ei siinä nyt sen kummempaa. Niin, täytyy nyt korjata, koska ollaan Kuopiosta, niin kunhan halusin vaan sanoa, kun teillä on näitä raktoreita täällä ja kaikkea tämmöistä. Ja vittu, nehän maksaa enemmän kuin sun autos. Niin, mutta mulla on sen verran tyylitaju, että minä en aja traktorilla. Traktori on hieno. Niin, joo, ei ollut, älkää lyökö minua. No tosiaan viimeksi tämä teidän kiertue Painin kanssa oli aika varmasti niin kuin munuaisia kutkuttava, niin kuinka on tähän mennessä rundi mennyt? Onko ollut samanlaista kuin viimeksi? Ei varmaan tämä tämmöinen pikku gynekologin puikko poimin, niin aika hentonen se on se ääni, mutta kyllä voin kertoa, että kyllä tuota niin kuin keskivartalon kohdalta melkoinen vihellys kuuluu näin, että jos se jotenkin saisi välittymään tuonne. Että iho ei kuitenkaan kauheasti vielä kellerä, että maksa toimii ihan normaalisti. Munuaista en ole ihan varma, että ne selviääkö enää tästä näin niin kuin jatkossa henkisissä. Joka tyyppi, joka on kaikki nämä armeijan kävijät, niin ne on kaikki luulee, että ne on hakee vaan suojaa pöytien alta ja muuten bunkkereista, että viheltää, räjähti. Ei ole vielä poksunut. Kyllä hyvin mennään. Ei ole poksunut, mutta kyllä sitä niin ollaan kovasti yritetty tarjolla mahdollisuuksia, mutta kyllä on, en tiedä, onko reeni vai mikä pitää yllä hyvän kunnon. No tosiaan teiltä on myöskin tulos tämän rundin jälkeen uutta musiikkia singlen muodossa nimeltä Surutulitus, niin voisitteko te hieman kertoa näistä biiseistä, joita tälle singlelle on tulossa, ja julkaistaanko tuota niin kuin fyysisenä vai onko kyseessä vain digitaalinen julkaisu? Surutulituksesta en voi oikein kertoa mitään, kun pää on tyhjä. Tästä se tulittaa esimerkiksi naula. No joo, siis naula se on. Laulut mä siihen vielä joikaan tuossa ensi viikolla, mutta sanat ovat sen verran arveluttavia, että minä en ole ihan varma, että näinköhän joutuu sanottamaan uudelleen, koska en tiedä, onko maailma tai mikään muukaan valmis siihen, että mutta B-puoli on esitetty aikoina Ylellä joulupuuro-ohjelmassa. Kuopion torilla soitettiin sitä Itämaan tietäjä, mutta siitä tehdään semmoinen nykyaikaisempi versio, tai miltei futuristinen, enemmän futuristinen kuin nykyaikainen, ja vähän funkki. Eli varmasti vastin, että rahoille kysyit, että tuleeko fyysistä kappaletta. Mä mietiskelin tuossa, että kannattaisikohan laittaa semmoinen, että kaikki, jotka haluaa, niin voitaisiin tehdä niille fyysiset kappaleet, mutta se on vielä mietintäasteella. Kerkee. Nehän CD-levyn polttaminen, niin se vie 15 minuuttia. Että jos vaikka 5 haluaa, niin aika ei kovin paskanakkia. Aikaa se mennä. Ja sä väännät kannet sitä äkkiä, niin kyllä mä. Mutta joo, Surutulitus on aika lailla mennään sinne dansepuolelle.
raskaasti. Semmoisen, mistä me kaikki bändiläiset ollaan tykätty. Sillä on muutamia vivahteita. Tällä hetkellä siinä ei ole vielä lauluja. Toisaalta tarviiko se aina laulaa? Jätetään vähän mysteeriksi. Piereskellään se biisi. Arvittaa sanat levylle, yleensä sua itse laulaa niin kuin haluaa. No tosiaan toi Pimeiden morsia, joka julkaistiin myöskin singlenä, ja nyt tulee niin kuin toinen single putkeen, niin onko tässä niin kuin bändin suunta tulevaisuudessa, vai onko tarkoituksena kuitenkin vielä julkaista koko pitkiäkin levyjä tulevaisuudessa mahdollisesti? Ei siis minä en ota kantaa bisnespuoleen, minä vain teen duunarihommia. Joo, ei tää single-homma eikä mulle ole, kun mä oon mieluummin varattu. Että. Kyllähän sitä jatketaan digitaalisen suuntaan, ollaan koko ajan menossa, ollaan oltu aina mukana siinä heti ensimmäisestä Spotifyn päivästä lähtien. Ja pyritään olemaan totta kai nykyajassa mukana, mutta sitä just harkitaan, että minkälaisia niiden fyysisten levyjen sitten täytyy olla ja minkälaisia kokonaisuuksia ihmiset haluaa, olisiko sillä ehkä jotain muuta, mitä digitaalisesta ei löydy, ja totta kai paketointi on lahjan niin kuin semmoinen syvin olemus. Nimenomaan vituttaa yli kaiken nykypäivänä, kun vaikka sinne digitaalisessa on siirtymässä, mutta silti isotkin levyyhtiöt julkaisee levyjä, sitten niissä joku ihan haista paska lärpäke sinne. Laittakaa niitä kivoja kuvia sinne, tehkää jotain erilaista, kokeilkaa ja niinku vittu, jos se fyysinen julkaisu tehdään, niin sille joku niinku lisäarvo kannattaa laittaa. Se on muuten niinku ihan yhtä tyhjän kanssa, jos siellä on niinku tyyli huoltoasema, joku remastered, missä on valkoinen keskiaukema, niin näinhän se vähän on, että niihin pitäisi koittaa panostaa, että ihmiset oikeasti haluaisi niitä sinne hyllyynsä sitten keräilläkin. Mutta siinä on useasti se, että sitten niihin tulee aika paljon lisää myöskin hintaa, jos ne on jotenkin eri lailla tehty. No ei se. Minä itse kun tein päivätyöni tuolla graafisella alalla ja tuommoisten juttujen kanssa, niin se nyt on ihan paska puhetta, että vittu, jos joku saatana Universali tai Warneri vittu itkee siitä, että levyn kannalle tulee hinta, niin vittu pitääköön tunkkisa saatanan persereijät. No mitä? Tulehan saatana hinta. Pitää. Kaikilla on hinta, joo. Tulehan sitä hintaa, mutta jos se nyt maksaa 10 senttiä enemmän ja 100 levyä on sulla siinä kourassa, niin ei se kovin paljon vielä tunnu. Ja Suomessa kun myydään joku 10 000 levyä ehkä tai 30 000 tai 50 000, niin ei se kyllä hirveästi persettä kairaa siellä fyysisessä se 10 sentin lisää, millä saisi vähän prameemmat kannet ja muuta oikeita taidetta sinne ja ehkä jopa jotakin keräiltävää. Ihan sama niin kuin tässä bändi merchandise, että vittu, että vituttaa välillä niin kuin ihan rehellisesti, kun on niin kuin laatu on niin saatanan surkeita, kun yritetään säästää vittu viimeiseen penniin, että niin kuin vittu printit lähtee ekassa pesussa ja paijassa on vittu reikä, vaikka sen pesisi saatana käsiin. Joo. Kyllä niitä saa myöskin sellaisia versioita, jotka hajoaa saman tien. Miltä bändin tulevaisuus näyttää nyt tämän rundin jälkeen? Teillä on yksi keikka tulos, mutta sen jälkeen on hyvin pitkälti niin kuin tyhjää ilmeisesti. Niin onko tarkoitus tehdä uutta levyä ja mahdollisesti ensi kesänä keikkailla enemmän vai minkälaisia suunnitelmia tällä hetkellä on? Ei meillä oikeastaan ole muuta kuin suunnitelmia. Mä tässä sen verran fataalista niin, ja ollaan, kun terveyden tilat on ihan kullakin mitään on. Ja visioita on. Tosiaan ollaan yksi keikka keväälle julkistettu, mutta lähdetäänkö nyt kumminkin liikenteeseen siitä, että taputellaan entiset hommat valmiiksi, eli tänä päivänä heitetään tämä keikka ja sitten ruvetaan puhumaan tulevaisuudesta, kunhan saadaan semmoiset aineet, millä päästään sinne. Ei vaan eska. Kuluva vuosi on vielä jäljellä ja halutaan keskittyä tähän vuoteen. On totta kai meillä kaiken näköistä tapahtumassa, koska meillä on hyvin yliaktiivinen luonne kaikilla. Ja se johtaa monesti meidät erinäisiin ongelmatilanteisiin. Niin musiikin tuotannon, bisneksen, verottajan kuin Suomen valtion kanssa. Ynnä muiden valtioiden. Mutta tarkoitan lähinnä sitä, että en halua valottaa tilannetta. Tulevaisuus näyttää pinkiltä tällä hetkellä. Ja se on olemassa. Toisin kuin Kummelissa, niin me tehdään virheitä musiikissa sekä elämässäni.
No kiitoksia tosiaan kummallekin tästä ja onnea tosiaan tähän tämän illan viimeiseen rypistykseen. Niin haluatte te vielä jotakin tunnetusti fiksuja sanoja sanoa lopuksi TV:n katsojille? Haluan. I love you, man. Mä rakastan sinua ihan yhtä lailla. Ota, tuliks mekin? I love you, man. Mä rakastan sinua kuule ihan yhtä lailla. Suutellaanko?